Tolvanen, saatana. Kattokaa nyt. Tolvanen ajaa japanialaisella autolla. Ai vittu. Eikö enää Anglia rokkaa, saatana? Eikö Anglia rokkaa? Anglia ei rokkaa, rock, rock. Rock, rock. Alkasit sinäkin ajamaan vittu niillä sähköautoilla, niin ei saastuis maailma. Maailma pelastuu. Tällainen autoilija se täällä taas autoilee, saatana. Rööki vaan, tää savu palaa, palokunta. Palokunta. Nami, nami. Hyvää tupakkaa. Tupakka palaa, saatana. Onks hyvä? On. Mennä nyt helvettiin siitä. Turpa tukkooseen, saatana. Kato nyt vittu, kun on tullut pipi. Mikä? Pipi on tullut. Se on just katsastettu. Kyllä. Just katsastettu, saatana. Vittu, mitä vittua täällä on tehty taas?